ja vettä huuheltu sinne, jähmettyneet kookoskermat ja vähän mehua vielä, ja nyt yritetään saada linssit keittymään. Nyt lähti. Augusti, my man. Alko. Ei alkanut. Alko. Kato, sekunnit menee. Augusti, my man. Augusti, tervetuloa Veetis Talksoon. Täällä on paikalla Oltsu ja Agua. Agua. No niin, Agua. Sä oot just palannut Yhdysvalloista tänne Suomeen. Miltä tuntuu? Okis back part 3. Tuntuuko hyvältä asua Suomessa? Joo. Oliko Amerikassa kivaa? Joo. Onko Suomessa kivempaa vai tyhmempää? En tiedä. Mitä mieltä olette Kuopiosta asuinpaikkananne? Ihan hyvä. Mikä oli parasta Yhdysvalloissa asuessa? En tiedä. Et tiedä. Kaverit. Oliko siellä kivoja kavereita? Joo, ja täällä ei ole yhtään. No, sun pitää hommaa. Eiköhän niitä me löydy, kun meet kouluun. Niin. Ja koulu alkaa jo kohta. Älä nyt. No ei siellä ole enää kuin 3 viikkoa. Se tuntuu niin pahalta, kun sen tajuaa. Tai joka vuosi on kestettävä se totuus. Mutta nyt tehdään kukkakaali, linssi, kurria. No siellä alkaa sen näköisesti kiehumaan tuo vesi, että nyt on sopiva aika tehdä risellaa, riisi ja moni vilja. Näin oli perheen pää eli äiti henkilö ostanut. Tarkoitus oli ostaa myllärin 4 viljaa, mutta kyseistä tuotetta ei ollut löytynyt. Tämmöinen on kilkkuvaloinen autoinen. Ei se mitään, nyt on sitten riisi ja 4 viljaa. Eli yksi osa tätä ja 3 osaa vettä. Mitähän se nyt sitten tarkoittaisi? Olisikohan se... Olisikohan se tämä hyvä? Paljon tässä paketissa on? 800. Kaikki katsojat, no. YouTubessa etsikää Alku Place ja menkää tilaamaan minun kanava. Mä teen siellä Robloxia ja Minecraftia. Pelaa siellä. Menkää tilaa Aukun kanava, niin Aukulle tulee hyvä mieli. Koulu alkaa jo kohta, siis hyvin siga, kun ne sitä tajuaa ja hyvin siga. Vielä vähän lisää riisiä ja vehnää. No niin, 18 minuuttia pitäisi sitä keittää. Luukku kiinni ja alkaa ruveta sen keihumaan. Keihumaan. Tämä vähän palaa pohjohan, jos ei sitä usein hämmennä. Hyvältä se näyttää. Alkaa kukkakaalit olla pehmeinä. Aika pehmeänä nyt ollaan jo. Voidaan laittaa matalalle tämä lämpö tuohon 3. Se saa siinä olla rauhassa ja keihua. Ja nyt te sitten kohtaan ruokaa pojille. Veeti hoitaa homman kotia. Moi, hei tyypit! Minä varastin Vee Kekkosen kameran. Tässä on Auku Place. Ja minä nyt vlogaan. Se on tuolla alakerrassa, tekee sitä ruokaa. Niin mä oon täällä ja mä varastin sen kameran. En mä saa sitä. Mä en saa antaa teidän nähdä. Mutta mä oon täällä. Nyt vaan vlogaan. Mennäänpä ulos.
Ne. Oota. Mä en laittaa. Mä en laittaa. Pitää olla hiljaa. Mutta mä en laittaa pois. Ja laittaa tän. Mä en laittaa tän kameran pois ja laittaa piiloon. Ja sitten mä ottaa sen pois. Sitten kun mä pääsen siitä vierestä. Mä voin mennä ulos. No niin, nää kato. No niin. Nyt mä voin puhua normisti. No niin, mä otin Veetin kameran. Mä en tiedä miten se ei nähnyt, mutta mä otin sen kameran. Ja nytten mä oon täällä ja vlogaan itse. On tuolla sisällä. Mä en tiedä jos se näki. Se on tuolla sisällä. Tuolla se kokkaa. Ja sitten syödä toisen kokkaan. Niin mä laitan tän pois taas, mä menen sisälle. No niin, mä menen takaisin yhden kertaan. Mä katon jotta. Ette tänään. Ups, niin mä oon täällä nyt ulkona Kuopion metsä. No niin, mä menen nyt rampalle, niin mä vlogaan sitä. Veeti ei siltikään tiedä, että mä kuka mettä mulla on sen kamera. Mä teen saidi. No niin, se oli vaan pika Trump-sessi juttu. Oi, tää on mun nyt taskus. Tää on mun taskus. Yummy. How do you make a channel? Arvioimme kokkeen kolmosen suorituksen. Okki. Okki, nyt show on sun. Anna palaa. Näytä ne parhaat temput, joita Amerikassa elämäsi vuodet ovat sinulle opettaneet elämisen taidoista. Heitä ne hulluimmat skillsit, joilla jokaisella Austinin hallilla ja parkilla sait ihmiset kavahtelemaan kauhusta ja ihastuksesta, kuka heidän messias ja mestarinsa heittää kovaa settiä skuutilla. Tänään on meillä mestari täällä. Ai vitsi, ja mestari vetää. Varmoin otteen hän ottaa skuuttinsa ja paukuttaa niin, että kuopiolaisen skeittiparkin rampit ja muut himpstvaakkelit saavat oikein kunnolla sitä parempaa kyytiä sano. Ja niin hän ottaa jokaisen putken haltuunsa ja palauttaa muijas kuin palauttaisi vain pullon. Hän on Okki.
Hän on äijä, alfa, jumala, skuutteri, ihminen, savolainen ja savolaistuva, aito, Keimolan mies. Nyt ei lähde enää. Okki, kommenttisi. V. Kekkosen tuhansille katsojille. Mitä 4 vuotta Yhdysvalloissa opetti teille? Outset select. Siinä opetus. Tämä kaikki 4 vuotta kaukana kotomaan syleilystä, pois Keimolasta, Veetin naapurista. Tämä kaikki aika ja siinä se, mitä siitä jäi käteen. Päätämme raportin Eetuksen, E. Kekkosen ponkesmaisiin lippiksiin. Kohta lähdemme Kuopioon yöhön ja näemme, miltä näyttää savolainen yö. Okki skuuttaa takaperin. Takaperin. Veeti tuli. Etukaa. Katso tänne Kuopion Uudenjaa. Totuus on, että Veeti on nukkunut tuolla koulussa viime lokakuussa. Tuolla talossa Veeti on saanut rukkaset muijalta, jonka kaa Veeti on ollut pari suhteessa jo yli 5 vuotta. Yo, motherfucker. Veetillä on monipuolinen elämäntarina. Paljon erilaisia rahasotkuja. Veeti on nukkunut tuolla koulussa. Oh, oh, tuolla koulussa. Oh, oh. Veeti on ollut yötä tuossa koulussa. Yo. Harvempi on ollut yötä tuossa koulussa. Yo, motherfucker. Te ette, mut mä oon. Yo. Veeti on kovis. Aito kovis. Ei mikään leikki kovis. Vaan kova kovis. Ihan aito kovis. Petä budii. Alkoholis. Äijät, nyt testataan. Onko tää? Täällä on selvästi lumisäilö. Puijolla ollaan. Täällä isäntä ei tullut mukaan. Isäntä on väsynyt kuin kuutta. Eli ei se nyt. Toivottavasti mä nyt en tuho kuopiolaisten aktiviteettimahdollisuuksia. Siinä on joo vähän, mitäs tää toinen? On tässä jotenkin sellainen vähän kylmempi tää mikroilma. Mitä tämä on? Tää on jotain erimerkkistä tavaraa. On siellä jumalauta kyllä monta tuhatta kuutiota lunta. Eihän siinä, tää onkin kylmä kesä, niin varmaan ihan ok homma. Siitä kun kaivaisi, niin löytyisi lumia. Siellä on Puijon mäet, täältä täytyy olla jotain kansainvälisiäkin hyppyrikisoja. Joo, joo, pientä Kuopion yöturneeta tässä 12 aikaa. Metsi tulee tänne julkulaa, näkee jonkun, muistuttaa sairaalaa. Onks tän Niva vai joku muu mesta? Se on julkulan sairaalaa. Tää on City of the Julkula, Peri meni. Pari talo ja rivitalo ja luhtitalo ja erillistalo ja oma kotitalo ja kerros talo. Yo, Veeti ajaa autoa. Ei aja metrikään, vaan etu ajaa autoa. Se vaatii taitoa, jos haluaa ajaa autoa. Jos ei ole taitoa, niin sitten ei saa ajaa autoa. Kuopio by tonight. Tää on meidän iltapojat. Nyt mennään keskustaan ja ajetaan ympäri toria. Mut kun tää on kävelykeskustaa, ei voi ajaa tori rinkii, että saisi vokotella yläsavolaista pimpii. Ei voi ajaa Kuopiossa perinteistä rinkii, koska kävelykeskustaa. Onks tuolla se iso salmi, josta pääsee Siilinjärven puolelle? Ne on noi isot kallasillat vai mitkä lie sillat, jotka menee yli kallan veden. Ne on isot sillat, tosi isot sillat.
niitä vartioon salaiset Harry Potter mestarien killat. Niitä sillat sano sillalta taikka sana muuten on sulle velho paha ja tekee susta samakon. Jou. Niuva, niin kutsu mua. Jou. Siellä näette kuuluisat sillat, joiden nimeä mä muista en. Nyt joudumme yli sillan, voi ei. Ja motoritiekö minut vie? Se on tuolla puolella. Ahaa, on hieno. Siellä tehdas. Yksraiteni. Juu, eikö tossa varjattaa menee niin harvoin tätä junia, että ei kannata. Tää on varmaan osa saarista, tähän kyllä rakennettu ihan tätä varten. Eiköhän tää nyt ainakin, missä nyt mennään. Niin. Noihan noista aika korkealla tuolla, kun aika isoillakin laivoilla tuppaavat ajelemaan. Onks tää nyt sit Saimaan vesistöä tää Kallavesi? Tää on varmaan aika, Vuoksen vesistöä. Niin, aika isoja varmaan nämä reitit, mitä täällä päin pystyy ajelemaan. Et siksi näin isot laivatkin täällä vetelee. Mereltä asti minä tulin Lyypekistä, ajoin Kuopioon. Minä tulin Lyypekistä, ajoin Kuopioon. Vastaan ne Imatralla meni ne jotkut partiolaiset, ketä mua aika moni totta snapissa seuraa, niin maistori nyt meni jänis saatana tossa tiensä, kun sä meinaatko jäädä auto alle vai hukkua, siinä on sun vaihtoehdot. Vittu, ne meni Imatraan joku partiojengi, niin nyt se kuoli. Oi vittu, sieltä tuli toinenkin poikana. Nyt se juoksi suoraan tonne veteen ja hukku saatana. Niin, ne meni ne perkele sellaisella veneellä Helsinki Imatralta. Sellaista partiotoimintaa. Täytyy sanoa, että aika jännää. Ja sitten tulee siiliin järvi. Järvi. Hienot isot sillat, mut piru kun tollaset jänönpoikaset juokaa. Oi mitä huoria! Siinä meni vittu alle miljoon. Yksikään ei mennyt alle. Älä nyt. Ei näkö. Mitä vitun lintuin oikein? Lokkiin vaan menee. Tää on pelottavaa. Sitten tää vaan eläimet juoksee. On tää vaan märkä kaupunki, saatana. Niin. Mimmejä? Ei oo joka kaupungissa, suomalaisessa kaupungissa kivisiä vanhempia kaupunkitaloja. Täällä Kuopiossa on myös puisia taloja. Ilmeisesti tää Kuopio on sitten ollut kuitenkin niin merkityksetön kauppala vielä sodan aikaa, että ryssää ei oo kiinnostanut pommittaa. Koska, no Heinolassa on esimerkiksi pommitettu, mutta helpompihan se nyt siitä on äkkiä pamauttaa se silta paskaksi, koska tää nyt ei oo mikään risteyskohta edes ollut junaradoissa, niin ei se oo mikään ihme, että tänne ei oo ehkä sitten pommit sadellu siinä määrin, koska puutaloja löytyy ilahduttavasti tosta keskustasta. Nyt olemme siis Kuopion kantakaupungin itälaitamilla ja voin olettaa, että kuinka pääkaupungissa löytyy myös Savon pääkaupungista punavihreä kupla itäisestä kantakaupungista. Voiko siis Dullan haistaa kerjävänä? Tiedätähän, mikä se Dulla on. Nyt etsitään parkkipaikkoja Kuopion torin lähettyviltä. Sitten jalkaudumme veljen kanssa keskustaan ja kävellään ympäri toria. Sielläkin on hieno vanhempi rakennus. Mennäänkö tonne suuntaan? No mennään nyt sinne suuntaan esimerkiksi. Ja jatketaan tutkimuksia. Siinä on seurakuntasali ja virasto. Rouvaskartano kiinteistö. Täällä kaivetaan jotain. Onko tää nyt se kuuluisa toriparkki, mikä jokaisesta kylästä on nykyään löydyttävä? No en tiedä. Täällä on ihan hienoja puutaloja. Monista kaupungeista mulla on vähän huonoa skeemaa, koska suomalaiset kaupungit vaan tuppaa olemaan hyvinkin usein kamalan rumia ja tylyjä, mutta siis Kuopiosta mä oon kyllä aina pitänyt semmoista ihan kohtuullista kuvaa, että täällä on nättejä rakennuksia ja ei mitään sitä vastaan sotivaa havaintoa ole havaittavissa. Mikkeli on sitten taas muistaakseni vähän sellainen tympeämpi betoni rakennelma, niin kuin myös ystävämme Kouvola ja Lahti, mutta täältä löytyy puurakentamista. Tämä Kuopio on varmaan, kyllä tää varmasti on ihan asuttava kylä, eihän mä nyt missään paremmassa paikassa ole koskaan päässytkään asumaan, että pitäisi varmaan muuttaa Kuopion asumaan.
onhan siellä Toriparkki. Kauas tuo Jumalan ehkä hienoin innovaatio jo loistaa jumalaisella parkkipaikka määrävalollaan. Ja sieltä löytyy 939 vapaata paikkaa. Se on kyllä paljon. Kato, ihan jumalauta, ihan Jugendkerrostalo. Nythän mä ihan kostun siitä, kuinka hieno kaupunki on kyseessä. Tässä on Minna Kantin kato. Minna Kant täällä veti. Betsoi koksu. Alkoi rahaa, oli kaffi ja pullaa. Ja poltteli dullaa. Tääkö on nyt niinku ilmaane? Juu. Siellä on, tossakin on ihan sikahieno talo. Siellä on kummisetä. Nyt me jalkaudumme. Kuten jo kaikki nykyaikaan pötkineet Snapchattajat ja V. Kekkonen kahdella loppu N:llä nimisen käyttäjän ädänneet somehiirulaiset ja muut tietävät, niin Veeti on jo siellä päässyt näitä asioita hehkuttamaan, mitä hän nyt hehkuttaa myös YouTubeen, niin Snapissa siis V. Kekkonen kaikki pienellä yhteen ja lopussa kaksi N:ää. Niin, Kuopiosta sen verran, että en ole käynyt. Siis lokakuussahan mä kävin täällä, eli harvinaisen kova tahti Kuopiossa käyneille. Ja oli siis Nuorisovaltuuston liiton aktiivipäivät HC, mutta se on kyllä jumalauta. Niin kuin tästä kaupungista täytyy niin kuin maasta taivaisiin kehua tämmönen asia, mikä tekee just suomalaisista maakuntakeskuksista ja kaupungeista, tuppukylistä ja kauppaloista sun muista pitäjistä niin rasittavia paskoja kuin... Se on se vitun ihanne aate täällä meillä Pohjolassa, karvahattuja ja pontikan luvatussa viimeisessä kolkassa, että joka saatana rehupuntin pitää sillä valtralla tai saapilla päästä siihen joka vitun kadun kulmaan, ettei kukaan ressukka nyt yli 30 metriä joutuisi ikinä missään tilanteessa kävelemään. Että niin kuin Helsingissäkin saatana saa pääkaupungissa hävetä silmät päästään, kun ihan kuka vaan voi siellä ajella pitkin kyliä ja Senaatin torit ja vittu kaikki kauppatorit on sen kuin rymäyttelet. Mutta täällä Kuopiossa, kauniissa perinteikkäässä yliopistokaupungissa, vittu täällä on kävelykeskusta. Ei voi ihan lähteä nyt suoraan väittämään, että kun ei edes pääkaupungissa osata tämmöisiä kaupungin perusjuttuja, niin lähden väittämään, että Kuopiossa on koko Suomen, maailman Suomen isoin kaupunkikeskusta. Se on ihan mahdollista. Koska, siis niinku kävelykeskusta tarkoitan, koska eihän tällaista ole oikeesti missään. Tää on niinku niin ihmeellinen asia kuin voi vaan olla. Täysin niinku absurdi ajatuskin suomalaisille kuntapäättäjille. Ai että ei voi ajaa! Ei voi ajaa, ei jumalauta. Se ei kyllä passaa minulle. Tää on myös tää torihan, tämähän on mahtavan iso tori. Muoliman napa. Oikein tunnettu paikka. Yleisilme on vähän semmonen hajanainen, että tässä on pari nättiä taloa ja sitten on pari rumaa taloa. Hei, mutta Kuopiolle kyllä siitä niin kuin jumalattomasti propsea, että kyllähän se kävelykeskusta on se juttu ja se tuo siihen se kaupungin tunteen. Ja kyllä se niin kuin eri tavalla elää se homma, kun ei ole mitään liikennevaloja, koska kaupungit on kuitenkin sitä varten, että siellä on paljon ihmisiä pienellä alueella. Siellä pitää päästä liikkumaan helposti. Ja sitä varten on tää Jeesuksen innovaatio Toriparkki. Tai no onhan niitä toriparkkeja, mutta silti pitää päästä vittu tästäkin ajamaan autolla. Mutta joo, Muoliman navalla. Vittu ukko yskii keuhkojen pihalle sellaista kyytiä, että kaikuu vittu Joensuussa saakka. Joo no, vittu sehän. Äijä taitaa vähän öödää tuolla. Jees. Kattokaa, mun sydän sulaa tälle suurelle eurooppalaiselle sivistykselle. Ei koske busseja, takseja, huoltoajoa eikä kaupunkijunaa. Niin kuin... Tää on mahtavaa. Mahtavaa. Tohonkin voi ajaa vaan linkulla tai taksilla. Miten ne osaakin täällä Savossa nämä asiat niin hyvin, että pitäisi Helsinkiin asti mennä opettamaan näitä ihan perusasioita. Että mitä pitäisi olla niin kuin kaupungissa. Ei niinku sellaista urbaania tuntumaa täällä Suomessa oikein monessa paikkaa nää, mut kyllähän tää Kuopio sellaista urbaania tuntumaa tarjoilee. Tänne vois vaikka muuttaa, täällähän on ihan näpsäkkä yliopisto, paljon humanistisia aineita löytyy ja löytyy luonnontieteitä, että ilmeisesti se olisi sitten niinku
Kuopi on muutettava. Sen lisäksi, että Kuopiossa on huomioitu kaupungin pääasiallisen liikkujan eli kävelijän tarpeet, on myös kauppakeskusten määrä hämästyttävä. Kauppakeskuksia löytyy, joka lähtöön on Iso Eetä ja Minnaa ja löytyy Aapelia ja vaikka mitäkin, Keltronia. Mikkelissäkin on siinä ainakin kaksi kauppakeskusta vierekkäin, ellei ole kolme, että jännä juttu, täällä Savossa on joku into. Huomenna jatketaan sitten sinne Iisalmeen näkemään jotain veljeni tuttavia, niin näemme senkin kaupungin sitten lähietäisyydeltä. Siis tää on kyllä tää VG-kkuisen 500 video, vaikka suuri osa aika paskoja, niin täytyy sanoa, että kyllä täällä on niinku iso määrä erilaisia kirkonkyliä ja keskustoja kuvattu. Ihan oikeesti niinku löytyy pitkin maailmaa kaikenlaisia kyliä täältä. Aikuinen nainen! Suomestakin löytyy kyllä kymmeniä kaupunkikeskustoja, mitkä on tällä kanavalla käyty läpi, että kuntakeskuksia ja kaupunkikeskuksia. Kyllä se tietysti tälleen, jos kaupunkiin mielisi, niin kyllähän jos sitä rahaa olisi, niin tässähän olisi kiva asua. Tässä on tällaista katutunnelmaa, tuolla kun Pablo soittelee kitaralla hienoja sävelmiä. Paljonhan tästä maksaisi etukämppä? Mitä sä veikkaat, paljon maksaisi omistusasunto? Voisi aika kalliiksi tulla kyllä täällä. Jos tästä ostais. Joo. Kyllä se varmaan yli 300 menis. No menee, menee. Mihinkään menee? Menee se. No tohon pissit ei kukaan kato. Mut sit jännä, täällä on niinku kuitenkin tällä sisäpiha. Ei, mut täällä olisi silleen kiva asua, kun täällä ei tarvitsisi kyllä autoa pahemmin. Tässä on aika lähellä niinku kaikki. Sit voisi aina aamukahvit käydä juomassa Muoliman navalla. Se olisi aika elämää. Kyllä on tuota Vantaan mies ihan ihmeessä, kun tämmöisiä urbaaneja mielikuvia maalailee. Toi kirkko on kyllä tosi hieno. Tässä on hieno tämä asemakaava, niin kuin Lahdessa kaupungintalo on semmoinen keskipiste, mistä lähtee monet kadut. Niin täällä Kuopiossa toi kirkko on hyvin saatu tähän perinteiseen korttelikaavaan. Eikö me nyt voida etukäydä ton kirkon tykönä? Kyllä siitä löytyy paikkoja käydä etu. Pizzaa ja kebaattiakin sais. Kyllä kannattaa se etu nyt vaan mennä pizzalle ja ketapille. Ai hitto, kun se on hyvä. Nyhtää vaan. Tossa on, kato, noin hortensiat, kuule. Tykkäis, kun vähän pissisisi sit. Muoviset hortensiat. Ei ne oo. Tohon maitohorsmalle pississisi sit. Ui vitsi, hieno katu. Taitaa olla kapeampi kuin siellä Tukholmassa. Tohon haluisin kyllä oman osoitteen. On siinäkin vittu duunia, kun tohon rakentaa tai lähtee tekemään jotain kunnostuksia. Tiedätkö, mua on aina etu miettinyt, että kun useinhan talot rakennetaan niin kuin kiinni toisiinsa, niin kuin tiedät, että eri-ikäiset talot saattaa olla seinä seinässä, niin miten ne rakennetaan silleen toisiinsa kiinni? Tää byggaa seinää niinku kiinni siihen seinään. Siis se on niin jännää, kun seinät on kiinni. Sit kuitenkin noin eri osake, tai tota eri tavallaan tahojen omistamia taloja, niin sit ne voi olla sille, ei vittu, meihin on toi seinä tossa välissä. Tää on siisti. Siinä on joku käynyt yhdet pitsit vetämässä. Tää on kiva kylä kyllä. Kyllä täällä, tässäkin talossa vois vaikka ihan oikeesti asua. Paitsi toi jokainen torikierrostelija kyllä häiritsisi mun lempeitä savolaisia kalakukkospornounia, mutta tää on aika kiva kaupunni. Ehkä mä sitten tänne joskus muutan. Se on mahdollista, Eetu, se minun muutto tänne, kun kato, yliopistopaikkaa ei lakkia tarvita. Niin kyllä se mullekin voi tie aueta autereen. Siellä joku vihreä valo, eikö se oli vaan heijastuma taivaan, sinikannen. Joo. Nyt lähdetään tonne Vorttilotkohon ja siirrytään jonnekin muualle. Tällainen oli meidän yöllinen kierroksemme Kuopiossa. Siinä on nyt ilmeisesti joku Itä-Suomen lääninhallituksen kortteeri, kun oli toi Pohjois-Karjala ja Pohjois-Savon vaakuna siellä. Hieno. Rakennuksen takana on tommonen puistojärvi. Hieno vittu talo.
Mut luja talosta, eikä ne nyt jumalauta pura tota perkele sentään. Mä tuun tänne Lapion kanssa sabotoimaan työn. Terkka. Oisan toi nyt liian kaunis rikottavaksi. Tuski toi varmasti joku suojeltu kohde, mut jännää, että noinkin iso hieno kiinteistö hyvällä paikalla jää kasvavassa kaupungissa sit käyttämättä. Mut voi kyllä, tiedätkö, kylää rahanahneita vituttaa, kun tää on kasvava kaupunki ja täällä on noita puutaloja. Siinä näette, just toi puutalo on tossa niinku ongelma. Ai että, kun ne odottais, kun se joku kaunis yö homehtuisi tai vaan palaisi kivijalkaan, niin saisi rakentaa 18-kerroksisen talon tilalle. Se on just sitä, kun on noita rahanahneita ja ryndereitä, niin kyllä puutalo on ongelma jätettä, kun se on niin epätehokas. Tossa oli kans joku pien sairaala. Niin näin. Oli. Oli hieno. Täällä Kuopiossa on sairaalakin siellä, missä asukkaat. Niitä on joka puolella. Ei oo mikään semmonen... Mikään sellainen Vantaa-meininki, että on 300 kilometriä sinne sairaalaan. Tää on kyllä hieno kylä. Mutta nytkö tää tiekin päättyy, voi muna. Hyi vittu mikä kirkko, Alavan kirkko. Mä katsoin, että onko tuolla joku kasa paskaa, mutta se olikin kirkko. Mä ajattelin, että se on joku teollisuus. Ei jumalauta, tää on jo oikeesti vetää Kouvolankaan jo yhteistä no, köyttä. Se ruvempi julkisivu nyt jäi sinne. No se jäi nyt kyllä, tää nyt on oikeastaan ihan siedettävä tästä, niin kuin, mut hyi helvetti. Miten ruma rakennus, toi on oikeesti niin ruma, että mun hautajaisetkin on niin epäarvokkaat juhlat. Tai niin arvokkaat, että niitä ei voisi tuolla pitää. Oikeesti niinku kyllä minä jos olisin saari tai joku muu suuriarvoinen komissaari, niin mä kirjaisin laki, että rumien kirkkojen rakentaminen ja olemassaolo kielletään täten ankarrangaistuksen uhalla. Täälläkin voisi niinku asua periaatteessa ihan kivassa puutalossa omenapuiden katveessa niin kuin kilometrin päässä keskustasta. Et ei nyt oikeesti niinku huonoinkaan kombo. Oliko kissa? Oli kissa auton alla kusella. Hyi hitto, miten vastuuttomia ihmisiä. Ei täällä voi päästä kissaa vapaaksi. Johan se juoksee tonne keskustasta, se on ihan paskana koko eläin. No mut siis täällä on tämmösiä yksikerroksisia pieniä taloja, varmasti ihan näpsäköitä. Täälläkin pystyisi elämään ihan mukavasti varmasti ilman autoa. Kyllä tässä niin lähellä noin kaupungin ilot ja synnit on, että niin kuin vaan käppäilisi menemään. Mutta joo, täällä mennään pitkin näitä puistojen kulmia. En tiedä mikä on meillä kohteena, mutta täällähän nyt ajellaan tällaista harjua näköjään, mennään ylöspäin. Tää on vaan noususuhdanteista kuin kapitalistinen ihannetalous koko ajan ylöspäin. Ja täältähän voi nähdä kauaksi. Mikäs täällä on? Mitä minun silmäni näkevätkään? Pensaita. Pihatie. Kaikukatu. No on ihan nätti. Täällä on ihan sikapitkä tuokin katu. Näkyy tosi pitkälle. Täällä on kyllä aika mukavia omakotitalopaikkoja, jos ei niinku ison pihan perää on. Niin täältä voi yläkammarista nähdäkin on keskustan ihan mukavasti. Jees. Puutarha kaupungin tuntua. Täällä Kuopiossa on kaikki, mitä kaupungissa täytyy olla. Oi, jo vielä pääsis ylemmäs. Juman tsuge. Se voi olla umppari. Juman tsugeli. Ui munas kikuls kugeli. Täällä on tämmönen 24H Super ABC ja paikallinen lauma. He taisivat kuulua tähän niin sanottuun romaniväestöön. Nyt menemme tuonne S-Markettiin, missä on näitä Helsingin etuja. Eli 24H. Wow, ja teho derpi. Kato, vähänkö hieno sähköauton latauspistekylttimerkki. Siinä on oikein elävä kuva. Tää on aika moderni täyden palvelun liikenneasema. Ja alakerroksien ilmavessasta virolaisia ilotyttöjä halvalla. Täyden palvelun S-ketjun ABC liikennehelvetti. Mennään. Mennään. Äijä, mennään. Nyt kyllä se kuuluisa. Kyllä nyt suu napsa. Ai. Eiks täällä näet seitän leikettä? Siis voi vittu, mä oon tullut tänne perkele petosesta asti kävelle ja teillä on tää saatana edes vegaanista silliä. Voi vittu siis nyt juntta ja perkele.
Siis teillä ei edes vegaanista. Siis ei, anteeksi, ootteko te myyjä? Siis mä oon tullut Petosesta asti kävellä ja täällä ei edes vegaanista sinappisilliä. Niinku mitä vittuu? Siis anteeksi, mitä? Eikö täällä edes vegaanista silliä? Saatana. Siis täällähän on hyvät, toisin on tuollaan vihreä väri. Se tarkoittaa sitä, että se on vegetuote, eli eväs kanaseessa. Sitten on aseman vegemöttä, niin kallista. Sitten on vihiksiä, kallista. Kaikki on kallista köyhälle. Mutta onneksi köyhän huvit on halpoja, niin kuin vaikka vertailla makkaroita, joita ei edes aio ostaa. Etsii vaikka kilohinnaltaan kalleimman makkaran. Siinähän on yöksi heti hirveästi töitä. Ei jumat sukkelo kukkelo. Mikä on kallein makkara? Nyt me selvitetään se homma. Mikä on kallein ja mikä halvin kilohinta? Täältä löytyy heti kärkeen, menee siellä. Debreziner. 15 euroa. Täällä on 17,88. Ai, mitä hintoita. Mikä on... Toi on maailman typerin tuote, niin kuin ollaan. Silleen, hei, meillä on tällään vegetuote, tässä on vittu porkkana. No on vittu. Mä luulen, että täältä homojen hyllyltä löytyy voittaja. Kyllä. Mä oon aika varma, että meikäläisen herkku teki tässä nyt. Tää on mun herkku, mutta tää on myös kalleinta. Kallein on aina myös paras. Eli toisin sanoen, haistakaa kaikki murhaajat vaan kakka. Mulla on paras. Siis toi on niin hyvää, tota vähän pannulle öljyssä niinku... Kyllä ajatuksestakin suu napsaa. Nam, toi on hyvää. Kasvisgrilleri on aika meemituote, mut kyllä sitä kannattaa vielä. Bonsoja, en oo maistanut. Onni tofu kasvis nakki pouttu. Kasvis joku juttu. Joo, siis ton hinnan rikkoja, niin ei sitä kyllä jumalauta tästä kaupasta voi löytää. Ei jumaan sukka, kyllä se vetää nyt vaan voiton. Mä oon aika varma, ei tollaseen ryöstöön pysty kukaan, ei vittu kukaan. Toisin sanoen rationaalinen on kallista ja eettinen on kallista tällaista. Elämä on julmaa. Elämä on julmaa. Tää raha on pyllystä. Sit kun musta tulee maailman kommunistidiktaattori, niin mä saan ilmaiset vegaanimakkarat, eikä tarvitse tehdä silti mitään sen eteen. Niinku täydellistä, täydellistä, täydellistä. Minä syön nyt tällaisen suomalaisen murhajäätelön, mutta tässä te näette kehittynyttä kauppateknologiaa täällä Kuopion yökaupassa. Siellä on tällaiset suljettavat luukut, että näin yö matalan miehityksen aikoina eivät pennut oluen himoissaan varasta, vaan laitetaan kiinni silloin, kun Suomen laki sanoo, että nyt se kaljan myynti on loppu. Ja sitten pistetään vaan läppää kiinni ja kaljaa ei saa edes nähdä. Se voi juovuttaa jo kaikista herkimmän. Siksi siis tuollainen metallinen liukuovi. Pidän tätä innovaationa, joka on verrattavissa Jeesuksen suurimpaan luomukseen, Tori Parkkiin.